prosentuaalisesti katsotaan, niin kyllähän se Gute on ollut. Osake on hinnoiteltu aika rajustikin uusiksi tänä vuonna. Onneksi sentään se liiketoiminta on jatkanut erittäin hyvää kehitystä sieltä alla. Se antaa tämmöiselle pitkäjänteiselle holdarille edes pientä lohtua noiden aika karmeittenkin prosenttien keskellä. No onneksi ei ole monesta yhteydestä turskaa, mutta Kamuksia onnistui nostamaan halvalla jo ennen tulosvaratusta, niin sieltä löytyy. No kyllä se on Harvia, Gute ja Tokmanni. Remedistä ja Boreosta. Tänä vuonna eniten on tullut takkiin ylivoimaisesti niin Harviasta ja Nokian Renkasta. No varmaan samalla tavalla kuin muutkin meidän täällä töissä olevilla, niin Harvia ja Gute on vähän semmoisia, mistä me ollaan kaikki otettu vähän turskaa, mutta mulla on sen lisäksi Uniti vielä. Se oli jossain vaiheessa kivasti plussalla, mutta nyt mä oon tänä vuonna vaan tehnyt hirveästi turskat sillä.